Hei kuule, meillä on tuossa Lahnakosken Teron kanssa vähän tehdään tuollaista, tarkoitus tehdä uutta sarjaa, sellaista YouTube-sarjaa kuin Erikoismiehet, ja tulit kyllä ensimmäisenä sitten mieleen. Silmähän heti tuollainen. Tuosta ja tuosta saa selvää, että varmaan on kyseessä ollut kyllä erikoismies. Näyttävästi takapyörät ilmassa. Niin tollanen Suzuki kärry. Niin. Kuopii pakan läpi, kun on sopiva keli. Marjakossu. Sopiko ottaa pienen hörpyn marjakossu? Joo. Niin, meidän Etelä-Pohjanmaalta loppua sitten porautuvat ruuvit, kun sitä tellitettiin sitä autoa. Tähän törmättiin heti tällaisen harvinaisuuteen kanssa. Joo, tää on niinku näitä joka paikassa ollut. Mä apsin pumppua siinä. Joo. Onko se kiinteä? Yritetään tällä sulakkeen. Se on tää naukaassa, ettei se oo. Sä jumittaa, jos tää jumittaa, niin sä syö puolet ton veden. Joo, se on kyllä joo. Toi kun rautaa kaiutti. Nuo se on tähän pois. Ja hieman tähän on kova peli. Se on joo, kyllä. Kyllä se pitää sukupuolitaudit kaukana.